Andere, kankaan, niin tässä taas terve. Tuo sponsori pyysi kylää, mutta ei se ihan sisälle asti päästänyt, eteen se kummiskin. Ja pyysi maistelemaan tämmöistä Amerikan nuppua. En tiedä, miten tää rupeeko tää kukkii sisällä kuinka pahasti. No hörpätään. No, rupeaa se sinne jotenkin juurtumaan, että jos pari laatikkoa ottaisi matkaa, niin eiköhän sinä taas pärjätä.